Hello! Oikein komiaa päivää sinne kotikatsomoihin. Tervetuloa taas tähän Unboxeriin, video Unboxer Tadis. Eli mulla oli viime jaksossa käytiinkin läpi DVD-levyjä, Blu-ray-levyjä vähän sitten tuota studiokanalilta ja, ja tuota niin tuolta Made in Hong Kongelta, joka oli siis Universalin Suomessa julkaisemia. käykää katsomaan viime jakso, se oli kovinkin suosittu kyllä. Ja tuota noin niin hyvähän kamaa siinä oli. Ja kuten siinä lupasin, niin paluu arkeen on nyt taas edessä. Eli siinähän on mulla taas niin sitten mestariperunat laatikko sitten, että aletaanpa sitten katsomaan katsomaan sitä sitten läpitse, mitä hän sieltä löytyy. <sum> Joo. No niin, no Oi, oi, Stonekolta isä Akeli. Hyvä vilmi kyllä, mutta tää onkin tupla Se löytyy kyllä tuolta Imperial Entertainment hyllystä multa kyllä kunnia paikalla. Ne, ö, tota, kaikki on varmaan nähnyt Stone Coldin. Jos siellä koti on joku, joka ei ole nähnyt Stone Coldia tai ei tiedä mistä puhutaan, niin suosittelisin kyllä nopeasti hankkimaan tämän käsinsä. Sehän on helposti tällä hetkellä onneksi saatavilla muun muassa englannista DVD-llä niin kuin oli aika, että siis se oli tosi vaikea saada, tietkö. Niin mäkin muistan, että mä tilasin Japanista sen niin kuin ensimmäisen DVD, mitä mulla oli, koska sitä ei yksinkertaisesti ollut saatavilla, tietkö, niin kuin, niin kuin missään. missään tota noin, niin länsimaissa, mutta nyt se on niinku helposti saatavilla. Ja tuoltahan löytyy, mulla niinku blu ray löytyy Digibook, saksalainen julkaisu, mikä on komia. Ehkä mä, no en mä sitä nyt hae, tota, hae tohan, koska niinku tässä on pitkä laatikko edessä, niin säästellään nyt sitten johonkin toiseen Blu-ray-DVD-katsaukseen, koska katsojathan tehän sitten niitä lisää ja mä tuun kyllä niitä tekemään. Jaakobin painajainen, oikein hyvä filmi, ootteko nähnyt, Adrianin Lyne-elokuva, eli siis tää, tossa missä on Tim on pääosissa, kyllä, tää on loistava, loistava setti kyllä, ja tota noin, niin tää on tämmönen, miksei sanotaan, vähän tämmönen unenomainen tämmönen thrillerijännäri, tästä on aikaa kun mä oon kattonut, mutta kuin niin oikein hyvä, oikein hyvä muistaakseni oli, semmonen, unenomainen mysteeritrilleri. Ja Trim Robbins vetää hyvän roolin tässä, ja tota, siinä oli jotain aika tämmöisiä kauhuelokuvamaisiakin kohtauksia, ja raakoja kohtauksia tämä Hyvä filmi, mutta niin kuin tämä Showtimein kasetti on kyllä aika yleinen, että ei tässä nyt kauheasti niin kuin ui, ui, ui jyta, kun tätä löytelee tämmöstä. Joku Sharon Stonen filmi, viimeinen tanssi. Sharon Stone on vankilassa, mutta tämä ei olekaan mikään vankila filmi valitettavasti, vaan enemmänkin ehkä joku tämmöinen oikeussalidraama tai joku semmonen Sharon Stone äh, näyttelee Cindy Ligettiä, joka on tuomittu raasta kaksaismurhasta. Valmistautuu kuolemaan riuduttuaan vankilassa 12 vuotta. Silloin kuvaan astuu asiana ja Rick Hayes. Pelastaakseen Ligetin hän ryhtyi toimittamatta tuntumaan taistelun aikaa vastaan. Joo, tää on tämmönen draama. Ja siis todellakin Hollywood Touchstone Home Videon julkaisu varmaan, ja vuosi on 96, eli niin kuin, siis nyt, nyt, aletaan olla jo tosi uusissa kaseteissa tässä, että, niin kuin, että ei, ei, ei jaksa kauheasti paneutua. Sitten draama-elokuva, Jodie Fosterin filmi Pieni State. Muistaakseni joskus nähnyt, ja muistaakseni varmaan ihan hyvä, mutta tämä nyt on semmoista kamaa, mitä niinku meikäläinen ei nyt yleensä, yleensä tota noin, niin sillä tota niin katsele, eli draama draama ja oliko tämä joku autistinen vai kehitysvammainen tää poika tai jotain, jotain tapahtui, jaadi, jaadi, ja, ja ihan sama, whatever dudes, mennään eteenpäin, jos täällä tää herkkua vielä löytyisi. Ui, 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 Alistair McLean, kuoleman juna, Piers Brosnan, ruohonleikkaaja. Olemme kaapaneet junan ja meillä on alusamme ydinpommi. Rata auki tai koko Eurooppa palaa. Melkoinen ydinpommi kyllä, mikä räjäyttää koko Euroopan. Se on varmaan joku tämmönen tsar-bomba potenssiin kymmenen vielä jännitystä ja non-stop-toimintaa. Alister McLean on kirjannut tämän, tämänkin teoksen, ja muistaakseni tässä oli, oliko tässä toi äh, toi toi äh, Picard, siis toi toi, toi Patrick Stewart taisi olla pahiksena tässä filmissä. Vai muistanko ihan väärin? Kai, se oli kyllä joo. Mutta joo, oon nähnyt siis joskus aikaisemmin, mikä muistaakseni ihan, ihan ok toimintatrilleri. Ja, ja siis ui, ui tämäkin, kuten tämä Stone Cold, niin tämä on se laaduntai, kun haetaan kova, kova, otteista toimintaa, kova otteisten toiminnan ystävälle, eli Imperial Entertainment. Mutta tätä... Mulla ei vielä ollutkaan Imperial Entertainment hyllyssä, joten se on tervetullut siis. Sitten on suomalaista Nordic Video, kun Hunttalan Matti Suomen osti. Tää on aina jotenkin, tämä kansikuva on kiehtonut mua, että niinku, kuinka tyhmä se on, mutta tavallaan aika cool tiedätkö, toi äijä polttelee sikaria tollain pellolla ja se on ilmeisesti just ostanut koko Suomen sitten tämä liikemies, joo. En tiedä yhtään, mistä tässä elokuussa on kyse. Haluaisin katsoa, mutta valitettavasti ei, en pysty katsoa, koska tämä kasetti oli ihan katselukelvoton. Siis niin kun semmonen justiin, mikä suttaa kuvapään niin kun heti, kun sen pistää sisälle. Että valitettavasti. Mutta siis mä en mitään tästä maksanutkaan. Mä ostin pari DVDtä mukaan lukien tuota Today we kill ja Tomorrow we die. AVEN-julkaisun. Ja sain sitten tämän ja yhden toisen muutaman, muutaman muun nauhan kaupan päälle, jota siis tästä en maksanut mitään, mutta niinku, että ei täällä nyt mitään tämmösiä rikkinäisiä kasetteja katsella, niin heitin sen tollain. Ei se ees mennyt rikki, vittu! Se on liian kaukana, mä en pääse kostaan se. No okei, okay, se, oli, se oli siinä. K2! Michael Bean, Matt Craven, Frank Rudman-elokuva. Maan ja taivaan välissä on tilaa seikkailulla. Joo, tää on myös semmonen leffa. Siis olen tietoinen tästä elokuvasta, mutta niin en todellakaan nähnyt, mua ei todellakaan kiinnosta ruoho... ei, ruohonleikkaus kuin Fuori kiipeä. Mistä viitosta mä sain ruohonleikkauksen? Se oli varmaan, kun tossa luki ruohonleikkaaja. No anyways, ruohonleikkaus tai vuorikiipeily, ihan sama asia, kummakin asiat kiinnostaa yhtä vähän. Mutta siis Michael Bean kiinnostaa kyllä, että, että se näyttelee tässä elokuvassa, koska mun mielestä Michael Bean on aivan liian vähän elokuvissa. Eli siis tämä kaveri, joka on Terminatorissa, näyttelee kyllä Joo, niin tota niin, niin joo, mutta joo, tämä on joku tämmöinen, nämä tyypit menee vuorelle ja jää sinne sitten jumiin ja jotain tapahtuu. Se on perinteinen selviytymiselokuva sitten joo ei nyt välttämättä ehkä tämä ei kiinnosti tämä, vuori vuorikiipeily tosiaan, niin kuin sillä jaksaisin katsoa. Sitten tämä oli näistä toinen näistä kaseteista, minkä mä sain, sain ilmatteeksi. Eli taas kotimaista elokuvaa Nordic Videolta. Eh, niin toikin oli muuten Nordic Video ja Apinan vuosi on tämä elokuva. Ja Janne Kuusi on ohjannut tämän tämmöisen filmin, jossa näyttelee Heikki Salomaa, Laura Heimo, Tiina Päriströmi. Tuotantoelokuvatuottajat Oy. Kinosto on levittänyt tämän. Mutta tämä oli kans yhtä paska kuin toi. Ei, ei tälläkään kasettella tehnyt mitään. Niin kuin. Siis voi ehkä olla, että niin kuin vähän putsaamalla mä saisin niistä jotain, mutta niin kuin siis kyllä nämä aika syvältä oli kummakin. Siis sillä, tai niin kuin lähes välittömästi. Tän, okei, tämä ehkä pyöri vähän, vähän paremmin pyörii ainakin puoleen väliin ja sitten se niinku vetäisi ihan jumiin. Niinku. Ja siellähän se taas koreilee. Made in Germany, joo, Akfa on te. kyllä. Tämä on se laadun tai, mistä me kaikki, kaikki, olemme todellakin rakastuneet ylitse kaiken. Ei vittu, menee varmaan kohta lattiakin rikki. Satana! Ei vittu, nyt tuli tuolinkin jo jälki. Noniin. Aa, antaa olla, antaa olla. Noniin. Täytyy täytyy rentoutua. Ai niin, mulla on se... No joo. <coughs> Minä nyt eteenpäin, että mä, mä, tota, mä menen saunaan tämän jälkeen, niin mä pääsen saunaan. Että mä en jaksa hakea mitään vasaraa sitä varten, että mä vedän kasetteja paskas. Vai vittu, vittu, vittu. No. no niin. ton verran ainakin. Ton verran ainakin mun piti hakata sitä. Nahkatakit, Bridget Fonda. Uh, DB Sweeney, Gary Elves, raaka erottinen, rohkea, piittamaton jengi elokuva. No niin, ja sitten hei, tässähän on taas tämä, tämä tota, kuuluisa merkki, imperialin merkki. Ja tota, tässähän on kyseessä joku K-16 toiminta-elokuva, Letter Jackets. Ja liittyyköhän, kertokaan tämä jostain menneisyydestä tai jotain, vähän siltä vaikuttaisi kyllä. Öö, nahkatakit on jengi vailla tulevaisuutta, armoton elokuva nuorista, joille rikos oli heidän palava intohimansa. Nahkatakit ryöstävät ravintolan, joka on vietnamilaislengi suojelussa. Okei, ei tää tämä varmaan sijoitu mihinkään menneisyyteen, koska siellä on vietnamilainen. Mikki Gary Ellos on nahkatakkien pomo. Hänellä on kuuma suhde kaupungin kaunottaren Claudin. Bridget von der Dobbs on Mickeyn ystävä on syvästi rakastunut Claudin yhdessä vietyn Los Angelesi. No joo, perussettiä, perussetti, mutta ihan hieno kansi kyllä. Ja tosiaan, tämä menee hyllyyn, koska siinä on tämä merkki. Imperialin merkki. Kiitos, kiitos. Jep. Rituaalimurhat. Ja tässä tässähän oli kyseessä Dead on. Ja siis tämähän on jatkoosa tolle tätä toi William Lustikin elokuvalle. B... Relentless, eli tämä on Dead on Relentless 2. Jostain syystä kotimainen maahantuoja, joka siis tässä tapauksessa on Showtime, on pudottanut kokonaan tästä tittelistä niin kuin tämän Relentless 2. Ja sehän oli Warnerin julkaisema se Relentless 1, eli säälimät oli se Warner, Warner Home Video vuokrakasetti sitten. En ole ikinä nähnyt Relentlessia, enkä tätäkään vielä. Mutta tämä ei ole William Lustikin ohjelma, tämä on joku toisen ohjelma, Michael Schröder tai joku semmonen, en ole ikinä kuullutkaan, mutta joo. Kyllähän tämä vaikuttaa varmaan tutustumisen arvoiselta. Kertokaa sieltä kotikatsomosta, onko säälimätön Relentless-elokuva, niin kuin onko se katsomisen arvoinen. Kyllä mä tiedän, että joku on varmasti nähnyt Mutta kyllä tässä on hyvät näyttely. Meg Foster ja Maiso Kieffe näyttää olevan tässä. Että niin kuin, pakkohan se olla hyvä. Niin kuin, ihan varmasti. Oho, joo, ei vittu. Walt Disney. Okei, okay, Chevy Chase. Vittu, Chevy Chase. Kova jätkä. Ja hei, tää oli kans paskana tää kasetti. Vinti on vauhdissa. Joo, eli tää on joku disney elokuva että Chevy Chase sitten jotain asianajaja, joka sitten alkaa seukkaan tämän tän niin, tota, muikkelin kanssa. Ja sillä on tommonen pujan koltiainen, mikä ei sitten arvosta tätä tulevaa isäpuolta. Ja sitten tapahtuu varmaan kamalasti kaikkea hauskaa. Ja Chevy Chase on tässä selvästi paljon vanhempi kuin mitä mä oon tottunut sen näkemään. Vaikka, no okei, okay, on 95 tehty, eli Mitähän toi näkymättömän miehen muistelmat, niin onko se 92 tai 93? Että tää on melkein samoihin aikoihin. Ihan aika viimeisiä filmejä, mitä Chevy Chase sitten koskaan teki. Tai no koskaan ja koskaan, mutta sitten hän vähän niin kuin lopetti. Mutta tää taitaa olla aika viimeisiä, viimeisiä leppoja. En todellakaan ole nähnyt, mutta tykkään Chevy Chaseista, mutta niin kuin mä veikkaan, että en, en, välttämättä tästä filmistä kauheasti tykkää. Ja todellakaan en tykkää ainakaan siitä, että se oli paskana. Walt Disney, you gonna get it. No niin, no niin. nyt lähtee, nyt lähtee kunnolla, kunnolla särkymään nämä, nämä, tuota, nämä, nämä vekottimet sitten. Joo, taas taas tänään. No niin, tota nää Disneyn periset paskat. Ohoho, oh, jee, yeah, yeah. oh, yeah, yeah. No niin, tää on, tää on sitä parasta terapia, terapiaa, mitä tämmönen video-unboxaaja äijä voi saavuttaa. Ai, Tekipä hyvä. Ai, ai, ai. Ui, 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 ui. No ei vittu, Rounders ässä hihassa. Aika uusi leffa. Tää on uusi mun mittapaalulla. tää on 96 tehty. No ei vittu, mä, mä, muistan, että tää on niinku vanhempikin leffa. Siis onks tää oikeesti? 98, mä katsoin väärin. Joo. Oon joskus nähnyt. Mielestäni ärsyttävä elokuva. Siis mä en yhtään tykkää niinku tästä Edward Nortonin hahmosta, mikä tässä on. Se on oma hyvänen paskapää, pokeripelaaja, Matt Damon kanssa niinku semmonen paskapää. Okei, varmaan siis kova näyttelijäkaarti tässä leffassa on, mutta niinku, siis, en mä nyt... Niinku, ei, ei vaan niinku jotenkin, niinku, vähän niin kuin tekemällä tehty, niinku rounders, ässä hihassa. Joo, vittu, me ollaan niin kovia, me pelataan pokeria, niinku, niinku, vittu, me ollaan kovia jätkiä. Oikein niinku vittu, vittu niinku. siinä on oikein, niinku oikein, Oikein niinku, miksi sä sanois, niin to, tosi hieno niin kuin, su, saavutus elämältä saat, niin kuin sakelin kova pelaan pokeria, sain pokeri huijari, joo. Mutta niin kuin, tässä, tässä filmissä otetaan tosissaan pokerin pelaaminen. Ei, ei jatkoon kyllä, ei, ei millään kyllä. Niin kuin, me, meikä ei. En diga. Ja sitten hei, meillä oli taas erottista elokuvaa. Oliks tää taas? Kyllä, Alexander Gregory Hippolyte. Eli Gregory Darkin ohjaama elokuva. Öö, Salattu intohimo, mirror images. Mun mielestä mä. Pari jaksoa sitten kävin läpi, mä löysin Mirror Images 2, eli nythän olisi sitten ykkönen ja kakkonen nähtävillä. Eli tässähän on taas naiskaunetta on kansi, kansissa kyllä, kiitettävästi. Caitlin Adams elää kokonaan miehensä vielivallan alaisena, ahdistettuna vailla vapautta, vailla rakkautta. Caitlinin kaksoissidan, Shona vetäytyy täysin erilaista elämää. Villiä erottista, kuuhuvaa elämää. Sitten Shona pakenee yhtäkkiä kaupungin kaupungista. Caitlin saa häneltä puhulun matkustaa Hollywoodin ja löytää Shannan toisen maailman. No niin, joku on yliviivannut tästä. Että varmaan joku kilu, joka ei halua, että äiti lukee. Äiti lukee. Mitähän siellä lukee? Sen suolle maailman, jossa on naamioitu väkivalla kuoleman No, en mä tiedä, mitä siellä lukee, mutta niinku, joo. Anyways, hieno. Tämä menee hyllyyn. Kyllä, mä oon, mä oon, tohon niitä pistänyt vierekkäin suoraan edessä, niin, niin näitä Gregory Darkin filmejä, pehmo porno Ah, ah koodinimi Aavikko Myrsky. Irak keskittää joukkojaan kolme pistettä. Roblove. Joo, ID Roblove. Usan tiedustelupalvelu virtaa hälyttäviä tietoja. Irak keskittää joukkoja, ohjuksia ja kemiallisia aseita rajoille. Niin just, se on se smoking gun, gun mitä kuuluisasti vannottiin, että Irakilla on joukkotuhoasioita, mutta ei niitä sitten löytynytkään näitä biologisia aseita. Eli, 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 vähän niin kuin huijattiin USAn kansa sotaan sitten niin kuin koska se oli se niin yksi, yksi niin pääsyistä, millä tämä Aavikko Myrsky 2 myytiin sitten amerikkalaisille. Oli tämä, tämä niin Weapons of Ass Destruction, mutta niitä ei löytynyt sitten, joten voidaan olettaa, että tämä oli tulostetämätty juttu. Elokuvasta en tiedä yhtään mitään. En, en todellakaan. Salama Jack, yes. Eli. Paul Hogan, Kuba Gooding Jr., Beverly D'Angelo. En koskaan tapa tavallisia kansalaisia, paitsi jos ne todella ärsyttävät minua. No niin, tää on joku tämmönen komediallinen western seikkailuelokuva. Varmaan moni on nähnyt, mä en ole kyllä nähnyt tämmöstä. Salma Jack Kane vetää nopeammin, pakenee ja heittää samalla vielä huultakin. Hän ei ole lännen älykkään kierron eikä ovelin Mutta hauskin hän on. No tää teksti varmaan kertoo kaiken tästä elokuvasta, että jos nyt niin Crocodile Dundista tykkää, niin saattaa olla, että toinen tutustumisen arvoinen leffa. Mä oon viimeksi nähnyt Crocodile Dundee varmaan niinku teikö, silloin se on tullut telkkarista, joskus, joskus varmaan 90-luvun puolessa välissä tai alkupäässä, niinku mä en muista siis, niinku, mitään näistä Crocodile Dundista, niinku, mä en muista niistä yhtään mitään. Äh, asfalttitytön tarina, niinku Nokkela ja haus... Ei vittu. Ei. 99, ei tässä on jo uudet vetin. Eli se nyt puhutaan jo niinku, 2001 vuoden jälkeen julkaistusta videosta ja siis tää on draama. Joo, ei, ei kuulu ei kuulu meikäläisen repertuaariin kyllä nämä. Ei vittu. Ei, mä jaksaa, mä en jaksa näitä. Scanbox Blockbuster American fucking omol Ei. Joo 99 vuodelta tämäkin, mutta tää on jostain syystä julkaistu aikaisemmin kuin tämä, mutta niin kuin USA box office. Joo ei vittu, ei. Mä, mä en nyt vittu oikeesti. Vittu, vittu pasko, Ei, tässä on taas. No niin, okei, Sam Raimin filmi, western filmi, nopeat ja kuolleet. Tämähän on muistaakseni ihan hyväkin, hyväkin elokuva, kyllä, mutta hän niin näistä, nyt ihan jokainen mitä tässä on esitelty, on varmasti tosi yleisiä, kyllä, että niin kuin, varmaan helppo saada mikä näistä tahansa. Joo, upea, nopea ja tappavan taitava. Tää on, joo, Gene Hackman näyttelee pahista ja Sharon Stone tätä Gunslingeria. Tää on hyvä filmi. Jos ette ole nähnyt, kannattaa katsoa. Itse asiassa itselläkin pitäisi kyllä, itsekin pitäisi tää uudestaan katsoa, koska tästä on kyllä sika kauan, kun on viimeis, viimeis tämän elokuvan kyllä. Joo. Mutta, mutta, Mainstream-filmi, uudehko-filmi. Tää on, on julkaistu 95, niin tää varmaan 96 on tämä kasetti tullut vuokraamoihin. Siinähän sitä sitten on. Ja sitten taas vitumasta paskaa mainstreamia. Cross Point Blank, John Cusack, Joanne Driver, joo. Tämä ei ku on tää Hollywood Home Video julkaisemaan, että nää näitä uudehkoja mun vuokrakasetteja, no uudehkoilla mä tarkoitan 90-luvun puolivali jälkeen julkaistuja. Ja niin tosiaan komediallinen toiminta alkoi, sitä oli Dan Aykroydikin näyttelijä pienessä osassa, mutta niinku, joo mennään nyt ohi vaan, koska niin kun, jos mä alan nyt käsittelemään noin, ette te varmaan haluaisi kuulla, että mä puhun Näistä tämmöistä mitään kyllä. Ja sitten vittu, tää on sama sarja. Tervetuloa Sarajevoon. Nikolas Winterbottomin filmi en ole nähnyt. Ja Touchdown home Video julkaisema, jälleen kerran tilanne on sama katastrofaalinen 96 vuoden jälkeen, kun tämä filmi on tehty 97 peräti. Melkein jo 2000-luvulle on menty, tää on julkaistu kyllä, joo. Tää on joku tämmönen sota-draama Sarajevo sehän käytiin silloin tuota 90-luvun puolessa välissä suurin piirtein tämä oli tämä Sarajevo sota, vai oliko se niinku alkupuolella? Oli sota. Mitä vittua tämä oli jo? Siis, mitä helvettiä? Mitä helvetin persettä? K2 tosiaan, no vittu, tuplakappale, no niin. Onpa hauskaa, että tässä on vielä lisää, lisää samanlaista ryönää. Mutta nyt on hyvä, nyt on, nyt on jotain aihetta innostua, koska siinä on tämä tuttu pahis äijä. Ja se on Michael Ironside. Ja se on oikein ainona billingina tässä videon kanssa, eli se on todellakin pääosassa. Kamera käy kuole, killer image. Joo, vallanhimoinen senaattori, hänen psykoottinen veljensä, valokuveen näki liikaa. Onkaan tämä tota, psykoottinen veli? Toivottavasti Michael Ironside näyttelee psykoottista ja senaattorin veliä. Joo, mutta ilmeisesti joku äijä, mikä on kuvailu senaattoria hommissa ja sitten tota noin, niin sitä kiristetään ja sitten tämä joku äijä saa ne videot haltuun ja alkaa kiristää taas jotain semmoista ammuskelaa, jota kaikkea, tapahtuu. Mutta Maiko Raidon sai pittu perhana. Siinä on kova mies. Se on, siinä on mies minun makuuni kerran kernaasti. Sitten taas puhe oli tästä niinku komedia, komediafilmeistä, missä on lapsi. Niin tässä on taas yksi lisää. Peter Firemanin elokuva tulen hulluksi. Driving me crazy. Ed O'Neill, eli siis pulmusista Ed ei kun L, bandi siis hetkinemään se koti jo. He ovat parhaat kaverit, Näkeehän sen naarmuista. No niin, eli tässä on Ed O'Neill, tota noin, niin, tässä on taas noutamaan uuden tyttöystävänsä poikaa Doyle Atlantasta kotiin sikako Matkasta tuli mukava. Heillä on pari päivää aikaa tutustua toisella kunnolla. Atlanta Dutsi ottaa kuitenkin yllätys. Doyle on ärsyttävän ylimielinen ja ryhkiä hienostokoulun kasvatti, joka antaa pitkät Dutsille. Ja hän myös selvästi näyttää sen golfmailalla ja ilmapistoolista. Ilman pistolla. No okei, tää saattaa jopa ehkä olla jossain määrin ihan hauskakin filmi, kyllä. Ehkä jonain krapulaisena aamuna mä ehkä pistän tämän pyörimään. Yes. Mutta nyt on hyvä leffa. Ui, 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 saakeli, saakeli. True Romance, Christian Slater, Patrici Arguette. Ai vitsi, tää on kyllä klassikko. Tää on mun mielestä yksi 90-luvun parhaimpia leffoja kyllä. Niin kun. Mulla saattaa olla vähän nostalgiaa kyllä tossa, mutta niin näyttää siltä, että mä en ole yksin kyllä mielipiteeni kanssa. Että kyllähän on yleisesti kyllä niin tosi hyvänä leffana pidetty. Ja niin oikeastaan ainoa leffa, mikä mun mielestä siis ainoa hyvä Christian Slaterin filmi, niin mikä nyt yhtäkkiä tulee mieleen, missä se on pääosissa. Ja tota noin, niin Tony Scottin varmastikin ehkä paras, ja se on kovasti sanottu, koska mun mielestä esimerkiksi Crimson Tide on kyllä niin todella, todella hyvä elokuva. Mutta, ja Last Boy Scout tietysti on yksi suosi. Mutta niin kuin kyllä täytyy sanoa, että True Roman, se on kyllä, niin kuin, se on kyllä niin 90-luvun ihan top-luokkaa kyllä. Siis todella hyvä Tämmönen road movie, vähän niin kuin rakkaustarina on, on tässä, ja siellä tulee vähän huumekauppaa ja semmoista, ja erittäin raakaa väkivaltaa kyllä. Niin kuin. Dennis Hopperi on hienossa roolissa siinä, ja toi Christopher Walken on hienossa roolissa, James Gandolfini on hienossa roolissa, mitäs kaikkea. Tässä on paljon tosi hieno All Star kästi ja hyvin ohjattuja Quentin Tarantinon kässäriä. Kaikki on kyllä kohdallaan tästä videoversiosta, mitä tästä oli vähän vajaa kolme minuuttia leikattu, ja siis tämä on todella leikattu kyllä, että niin kuin tätä, tätä versiota ei kyllä kannata suositella kenellekään, se on kamalaa katsottavaa, mutta niin kuin periaatteessa tämä versio, mä oon itse asiassa tätä isokoppaista hakenut jo vähän aikaa, tiedätkö? mä haluan sen hyllyn just sen takia, että siis tämä on tämmöinen kuriositeetti, että varmasti missään ei ole näytöikeästi kyllä niin kuin tätä elokuvaa kohdattu kuin Suomessa videolla, koska niin kuin se pitää tallentaa jälkipolville sitten, että kuinka täällä teurastettiin elokuvia. Mutta niin kun, tosi hyvä leffa. Helposti saatavilla varmasti suomalaisena DVD, mikä by the way on todella todella kälysellä kuvalla, että niin kun, siinä ei kannata, ei kannata paljon odotella siitä mitään niin kun erikoista. Mutta niin kun, jos sen haluaa nähdä, esimerkiksi Jenkki Blu-ray on, on todella hyvä valinta siihen. Kyllä. Yes, ui oh, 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 True Romance. Ai, että sitten. Joo. Ohi. Sinne putos. Ja sitten In Bed with Madonna. Tää on tää Tämä on tämä kuuluisa dokumenttielokuva, missä Madonna näyttää tissinsä. Kyllä, muuta mä en tästä tiedäkään. Onko mä se? En mä tätä ole varmaan ikinä kattonut, koska en mä nyt ole mikään kauhean Madonna-fani. Eikä tämmöiset musiikkidokumentit kyllä meikäläistä yhtään, yhtään kauheasti kiinnosta. Mutta se, mikä tässä on mielenkiintoista, että tämä on oikeasti ollut Suomessakin elokuvateattereissa. Ja että se on tuotu tällä niin kuin laajasti videolla kyllä. Että niin kuin kyllä tässä jotain magiaa sitten on pituus on kaksi tuntia, mikä on mun mielestä tämmöiselle aika paljon kyllä, mutta niin kuin, oh, kertokaa mulle In Bed with Madonna filmistä. Ja sitä nimi on kyllä niin kuin ihan tyhmä. Eihän tässä nyt kukaan vissiin nussi Madonnaa tässä elokuvassa, että niin kuin, mikä toi nimi antaa viitata siihen, että tota, se on selvästi kyllä niin tämmöistä sensaatiohakuisuutta tässä nimessä kyllä vähän, vähän, vähän kyllä käytetty. Miksi se ole kotimaista nimeä? Miksei sinä voi lukea vaikka, että tulee nussimaan Madonnaa tai jotain semmoista myis paremmin, varsinkin tietyissä alan liikkeissä. Kolumbus seikkailusta suurin ja Imperial Entertainmentin videolevittäjistä tiukin. No, ei nyt ehkä tiukin, mutta niin kuin aikakauden ehkä tiukin pia. No, anyway, Marlon Brando, Tom Selleck, George Gurfan ja Rachel Ward on tässä, tässä tota noin, tuotannossa Mun mielestä oliko se tänä vuonna, onko tämä tehty taas? 1991 vuonna. Eli sehän oli 1992 vuosi, hän oli se, tota, se 500 vuotis juhlavuosi, siis siitä kun Columbus löysi Amerikan. Niin, tota, no, niin silloinhan tehtiin monta Columbus-aiheista elokuvaa, tehtiin silloin 92. Niistä kuuluisi varmaan on toi Ridley Scottin tämä 1942, ei kun 1900, 1492 paratiisin valloitus. Mutta tota, Oh, tätä mä en ole kyllä varmaan nähnyt. Kyllä mä sen Scottin filmi on nähnyt, mutta en mä tätä olekaan nähnyt. Mutta niin kuin, kyllähän näitä tämmöisiä historiallisia filmejä kyllä kattoi ihan mielellään kyllä, että, että tota, no niin, se, ei, se, oli suuri askel eurooppalaisille, mutta niin kuin se oli kyllä niin kuin suuri katastrofi, että Kolumbus sitten tuli ja löysi tämän uuden mantereen sitten, jo. Jees, semmonen laatikko oli tällä kertaa. Olipa todella masentava laatikko. Ihan tyhmää, typerää paskaa. Toivottavasti ette unsubscribeaa kanavaa sillä, koska siellä on kyllä parempia laatikoita tulossa kyllä. Niin tää on niinku, siis yksi näistä heikoimmista oli kyllä tämä. Mutta tota, koska tää oli niin masentava, niin nyt pitää ottaa vähän jotain tota noin, niin, tiedätkö, mieltä ylentävää. Eli おーい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、おい、 The Exterminator, the man they Pushed too far. Mark Buntsman presents a film written and directed by James Clickenhaus. Starring Christopher George, Samantha Eckard and Robert Kinty as the Exterminator. Ai saatana, filmi, joka ei todellakaan esittelyjä kaipaa. Elikkä yksi tota noin, niin videon alkuaikojen varmasti ehkä tunnetuin, ainakin suosittuin, ei ehkä suosituin, mutta ainakin yksi tunnetuimmista ja ikonisimmista tittereistä kyllä videovuokraamoissa. Eli tämä kansi kyllä oli, oli kyllä jotain semmoista, että mikä varmasti herätti tota noin, huomioon kyllä niin kuin videovuokraamoissa. Ja onhan se kyllä niin kuin ymmärrettävää, että tota noin, niin että jengi, jengi niin kuin todellakin niin halusi halus vuokrat <coughs> vuokra tämän, koska niin kuin, ei ollut siihen aikaan kuulukaan, että niin kuin elokuvateattereissa niin kuin, olisi kauheasti tämän tyylistä matskua, että niin kuin, ihmisiä poltellaan liekin heittimellä ja päitä katkaistaan ja mitä kaikkea tehdäänkään sitten jo. Niin tota tosiaan, niin on... Tämähän on leikkaamaton tämä sinikantinen versio tässä. Ja sitten mulla on tässä niin kuin todellakin pahoin leikattu tämä valkokantinen tai harmaakantinen. Tästä on varmaan kymmenemmin saa leikattu. Ja tässähän on ikäraja on puhunut 20 vuodesta 18. Eli pistetään nähdä tässä. Tämä on paras. Tämä on pitu paskajulkaisu. julkaisu. Tämä on vielä huonompi julkaisu. Tässä on tämä pahvikantinen julkaisu. On tässä sitten sama. Ja kaikissa on sama kansi. Ja tämä mun mielestä ymmärtääkseni tämä omaksi omaksin kasetti on täysin sama masteri kuin tää eli, eli tota no, niin yhtä pahasti leikattu, kyllä. Ja siis multa puuttuu, tässä on Suomessa on julkaistu, näiden lisäksi on vielä kultakantinen exterminator, mitä mulla ei hyllyssä nyt ole, mutta tota no, niin semmonen on kyllä todellakin olemassa. Ja siis todellakin tämä on yksi, no kyllä tätä silloin tällöin aina myynnissä näkyy, ja mä sanoin sitä, varmaan, niin nykyvyn, varmaan 50-100 euroa voisi olla hyvä hintapyynti tässä leikkaamattomasta versiosta. Ja tätä, no okei, siis ei nykyään kyllä leikattuakaan versio eksterminästä kauheasti kyllä liikuta. Mäkin varmaan tääkin voisi varmaan ihan näiden hienojen kansien ja nostalgia, nostalgian, videon nostalgian takia, että tämä tää saattaisi hyvinkin olla, olla tota noin, niin, 3.40 kasetti toi leikattu versio. Joo, täällä on tota, tää, mulla on lähtenyt toi tarra irti. Tässä on nää, Sinikantiset VTC-tarrat on tässä kyllä, eli sitä tietää leikkaamattoma. Ja tosiaan niin täällä, tää, tää, tästä tietää leikatun, missä on tämä videotrake tarra on siinä sitten. Ja sitten tota noin, niin. Mun mielestä siis mulla joskus oli se, Tota, on ostin Tampereen elokuva Aitasta, ostin aikanaan sen kultakantisen versio. Sehän on pari minuuttia leikattu se kultakantinen versio. Mutta siis se oli leikkaamaton se, mikä mulla oli siinä, mulla oli siellä kansien sisässä siis siellä oli tämä sinikantisen kasetti oli sisällä. Ja siis niin kun, mä pitkään luulin, että okei se kultakantinen on, on myös leikkaamaton versio, mutta niin kun vasta ihan viime vuosina niin joku sanoi, että ei, kun se on pari minuuttia leikattu. Sitten mä vasta taisin, kun mä aloin miettiä, että niin, se kasetti, mikä mulla oli, niin siinä oli kyllä tämä sinikantisen etiketit, että joku oli vaan vaihtanut se. Kerrankin kävi onni onnettomuudessa, kyllä. Mutta jos jollain on myynnissä se kultakantinen, kyllähän mä se meikäläiselle kyllä kelpaa. Mitä nyt itse elokuvasta voisi sanoa, että Exterminator mun mielestä ihan ok vigilante elokuva kyllä, että tota, ei todellakaan mun mielestä lajityypin paras, kärsii tosi paljon hidas, tästä niin hiljaisesta, hidas, hidas, temposuudesta ja se keskittyy ihan liikaa Christopher Georgiin ja sitten tähän, sanoisin, kuka toi, toi Samantha Eggari, näiden väliseen romanssiin, mikä ei mun mielestä niin liity yhtään mitään tähän itse vigilante äijään. Ja Robert Kinty ei ole mitään, mun mielestä mitenkään älyttömän kauhean karismaattinen näyttelijä kyllä, ei todellakaan. Ja, mutta siis siinä on kyllä yritystä näissä tappokohtauksia. James Clickenhans on kyllä kuuluisa siitä, että se maksimoi väkivallan määrän elokuvissaan kyllä, niin tata, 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 se on onnistunut tässä hyvin. Tämä on niin erittäin, ja mä puhun nyt vaan tästä leikkaamattomasta versiosta, turha näitä kohtauksia niin bongata näistä. Eli siinä on tämä, se Vietnam Flash, alun Vietnam kohtauksessa että on klassikko, tämä pään irti leikkaus, mikä on hienosti, oliko se nyt Dick Smithin vai se oli se joku efekti Wizardin tekemä, oliko se Dick Smith tai sitten oliko se Rick Bakerin tekemä se irtopää, kun se tiedätkö, pää hidastettu lähtee irti ja se niin suu liikkuu siinä samalla. Se on tosi loistavasti tehty. Se on oikein ehkä, ehkäpä filmin kohokohta. Ja sitten siinä on jotain nihkeitä katuväkivaltaa kyllä on. Mutta yllättävän vähän siinä, kun ketään poltetaan liekin Se on taas sitten sen elokuvan jatko-osassa, Exterminator 2 taas sitten. Sitä harrastetaan senkin edestä, mikä muuten by the way on Video Expressin julkaisema Suomessa. Ja se on pahasti leikattu myös sekin. Näytetään nyt vielä bonuksena tässä. Ui, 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 tässähän on mulla... Mulla on tota toi, uh siis tää löytyy Suomessa myös sen kultakantisen lisäksi myös niinku Future-filmin videolain uudistuksen jälkeen, eli 2000-luvulla julkaistu VHS, Directors Cut le leikkaamaton VHS ja sitten DVD, ainakin kaksella eri kansilla. Mutta tässä on definitiivinen julkaisu tällä hetkellä, eli Arrow-videon tota, toi Exterminator, Blu-ray-levynä. Tää on hieno paketti. Tässä on tää tämmönen sleeve, tämmönen ikkunakotelollinen sleeve ja sitten täällä on kaikki niinku bukletti ja mitä kaikkea hienoa kamaa täällä on sisällä ja tosi hyvä julkaisu itse leffasta. Ja sitten täällä on alkuperäinen kansi. Taidekin on, jos haluaa sitä mieluummin käyttää täällä toisella puolella sitten. On tää kyllä... Ai, se on japanilainen kansitaine. No, ei se mitään. Sehän on näyttää kyllä hienolta sekin. Mä tarvinkin kääntää tämä heti, heti videon kuvaamisen jälkeen. Joo, semmonen, semmonen exterminator spesiaali. Mä just rupesin miettimään tässä, kun mä aloin puhua exterminatorista, että ei vitsi, onks mä joskus supersäkissä käsitellyt exterminatoria? Mutta siis pyydän todellakin anteeksi, jos mä oon aikaisemminkin featuroinut tämän supersäkkiin. Siis mä otin tää hyllystä, tää ei tullut mistään postista, koska mulla ei ollut mitään uutta näyttää supersäkissä. Itse asiassa mulla on yksi leffa, mutta kerrankin mä halusin sillä että mä olen katsonut tämän uuden elokuvan, että mä voin puhua sitä itse elokuvasta jotain, myös sen, sen, lisäksi, että mä esittelen ne kannet. Ja siis tämän kerran asti olen nähnyt useampaan kertaan tämän The Exterminatorin kyllä, ja varmaan useampi siellä kotikatsomassa myös on sen nähnyt kyllä moneen kertaan, että sehän on. Vioistaan huolimatta on kyllä ehkä enemmänkin sellaista videonostalkiaa. niin kuin se, on, se kova maine tekee sitä niin kuin mun mielestä, Mun mielestä niin paremman kuin se onkaan. Siis sano, sanotaan näitä, jos se olisi tuntematon leffa, niin kukaan ei varmaan muistelisi sitä, mutta koska sillä on niin kova maine, niin siksi. Ainakin Suomessa. Siis niin kuin nimenomaan tämän sensuurin takia, että niin kuin, sehän tuli kinoston julkaisemaan elokuvateattereihin, mutta se oli varmaan tosi pahasti leikattu. Ja kinostohan siis sama kuin, siis se muuttu Finkinoksen nimi sitten. Mutta niin kuin se ei välttämättä, sehän oli kokonaan kielletty ja sitten se leikattiin ja leikattiin, leikattiin, että se pääsi elokuvateattereihin. Mutta koska silloin vielä videosensuuria ei ollut, niin videotape-sentteri toisen leikkaamattomana, sitähän sitten ihmiset sitten ja tarinat hurjista pään leikkauksista ja liekinheitin, tapo, liekinheitin tapoista sitten kiirivät. Ja tämä sai sen kovan maineen Suomessa sitten. Joo, mutta joo, se oli semmonen tarina EXTERMINATOR-elokuvasta. Ja tuota noin niin kaikesta muustakin huonoista kaseteista. Yes! Ensi viikolla jälleen kerran lisää kasettia sitten samaan aikaan, samaan paikkaan. Ja tuota noin niin. Palataan silloin, toivottavasti silloin saalis on parempi, mutta kyllä siinä aina jotain, aina, aina jotain hyvää kyllä keksitään. Hei, joo, kiitos, kiitos katsojille, että olitte, tulitte tähän asti ja tuota, niin muistakaa käydä siellä videospeississä ja muistakaa aina sitä tykkään nappia näiden videoiden kohdalla, koska se on aina semmonen mikä lämmittää sydäntä. Jees, okei, okay, siitä vaan musiikkia päälle ja...